I hope. Ja minä toivon. And pray. Ja rukoilen. That there will be enough. Että tuo in Finland that will rise to this hour. Että Suomessa nousisi tänä hetkenä. And say. Ja sanottaisi. Finland will not go this way. Että Jumala ei halua kulkea tuota muiden kanssa tietä. We will be willing to be thrown out of the European Union. Että heittäkö meidät vaikka ulos EU:sta. If we will not be able totally to be for Israel. Jos emme pysty olemaan täysin Israelin puolesta. I tell you. Ja minä sanon teille. This message may be the salvation for Norway. Ja tämä saattaa olla Suomelle pelastava sanoma. Also for Norway. Ja myös Norjalle. Also for my own country. Ja minun omalle maalle. I am thankful that we have today the most pro-Israel cabinet in all of Europe. Ja meillä on Hollannissa tällainen kaikkein myönteisin Christians have prayed and fasted for years. Kristityöllä vastuullut vuosia. Jumala, anna meille myönteinen hallitus Israelin. Sillä minä uskon, mitä Raamattu sanoo. I will make a full end with all the nations. Minä lopetan näiden kansojen and the nation that shall not serve you shall perish. Ja se kansakunta, joka ei sinua palvele, se häviää. But that means the opposite is true. Mutta myöskin sen vastakohta näiden on totta. That Finland rises up. Jos Suomi nousee. By the prayers and prophetic acts of God's people. Jumalan ja kansan profetaalisen työn ja rukousten kautta. You know the devil looks to all the nations. Tiedätkö? Paholainen tarkkailee kansoja. The Bible calls him the great destroyer. Raamattuhan kutsuu häntä kansojen suureksi tuhoajaksi. And there is justice in heaven. Mutta taivaassa on oikeus. He speaks to God. Ja tämä puhuu Jumala. We know that from the book of Job. Ja me tiedämme sen Jobin kirjasta. So he can only have the nations. Ja hän valitsee ne kansat. Mainly for two reasons. Kahdesta syystä. The nation that shall not serve Israel shall perish. Että on sellainen juttu, että jos ei Israelia rakasta, niin se katoaa. And equal to it. Mutta myös sen the nation that legalizes the same sins and abominations that make God judge Sodom and Gomorrah will be judged. Myöskin ne kansat tuomitaan, joissa on Sodoman ja Gomorran synnit. So the devil is working off it. Paholainen on kiireinen, hän työskentelee koko ajan. To bring us to this level. Tuodaksemme meidät tänne. And everything is allowed. Missä kaikki sallitaan. And even the church is afraid to say that homosexuality is wrong. Ja kirkotkaan ei uskalla sanoa, että homoseksuaalisuus on väärin. Ja ne hyppii ilosta. Because he knows he cannot judge us. David, paholainen sanoo, että till we come to the same level as Sodom and Gomorrah. Ennen kuin tullaankin me Sodom ja Gomorran tasolle. And we add to it. Ja jos me vielä lisäämme siihen. Put a finger into the apple of God's eye. Vielä menemme lisäksi kolmantena asiana koskemaan Jumalan silmäterää. We are lost. Silloin me olemme kadolla. Ei Jumala sano, että nyt en tiedä. He will tell you exactly what to do. Hän kertoo tarkasti, mitä tulee tehdä. Look to a young man. Katson, etsin nuorta miestä. I think of another young man. Ja yhtä toista nuorta miestä ajattelen. His name was Billy Graham. Hänen nimensä oli Billy Graham. When he was young, kun hän oli nuori mies, he spent his time often in prayer at the beach. Hän rukoili usein uimarannalla. One day, ja eräänä päivänä, a man was walking on the beach in North Carolina. Siellä Pohjois-Karoliinassa mies käveli rannalla. Ja hän kuuli äänen. Hän sanoi, oi Herra, että sinä haluat minun pelastavan, että pelastat sielun. Ja sitten tämä mies yksikäs pysähtyi. Ja hän näki nuoren miehen. Billy Graham. Hän oli siellä kasvoillaan siinä hiekassa. Kukaan ei tuntenut. When he was not yet an evangelist. Eihän hän ollut silloin vielä tunnettu evankelista. Hän sanoi, Herra, käytä minua. Missä ovat nuoret tänään? That will leave their discotheques. Jotka vievät, menevät vaikka niin, ja lähtevät pois diskoteekit. And the way of the world. Tai maailman tavat. And dare to go against the whole stream.
ja haluat mennä vastaan sitä vastavirtaa. And we come to Billy Graham's to Finland. Ja tulee tämän päivän heistä Suomelle Billy Graham. Turning away. He kääntyvät pois. From drinking parties and from all that is today available. Juovuksista, kaikesta mitä maailma tarjoaa tänään. And say, cleanse me, Lord, where I failed you. Ja sanoo, että Herra, puhdista minut, minä olen epäonnistunut sinun asiallesi. As I am. Niin kuin minäkin olen. But help me. Mutta auta minua. Että tulisi minusta väline. Pelastuksen väline. Pelastuksen väline kansalle. Että voisimme parannuksen synnistä. Mutta entäs jos sanot, että Herra, minä haluan tätä. Go and look in the mirror. Mene ja katso peiliin. He says, Lord, I want nothing in my life that stands between you and me. Että sano siinä, että Herra, en halua, että mitään on sinun ja minun välillä tässä maailmassa. And then the Lord will speak. Silloin Herra puhuu sinulle. To you. Sinulle. I don't want the multitude. Ei Herra etsi vähän isoja joukkoja. I want the Mordecais. Minä näitä Mordokan hän haluaa. The Gideons. Gideonit. The Joshuas. Joosuat. The Calebs. Kaalebit. I pray for a bishop among the Lutheran church. Minä rukoilen Suomen luterilaisten piispojen puolesta. That will dare to say what the Bible says. Että he uskaltaisivat sanoa, mitä Raamattu sanoo. Also concerning lesbian and homosexuality. Myöskin näistä lesboista ja homoista. And he will say, okay. Ja hän sanoo, ok. Push me out. Heittäkää minut sitten kruusiin. Kopeudellanne ristiin naulitkaa minut. Like we crucified the Lord when he spoke about our sins. Do it! Aivan niin kuin Herrakin ristiin naulittiin, kun hän puhui synnistä. Where are the men of God in the church today of Luther? Missä ovat luterilaisen kirkon Jumalan miehet tänä päivänä? Luther would turn in his grave. Luther kääntyisi haudassa. If he hears what the bishops in his name don't dare to say. Jo, mitä hänen nimeään kantavat piispat sanovat ja eivät uskalla sanoa. But it has to begin with you. Mutta tiedätkö, sen täytyy alkaa sinusta ja meistä. Täytyy tulla sinun kohtaamaan, Herra. God needs Esthers. Jumala tarvitsee Esterin. Davids. Daavidin. Billy Grahams. Ja Billy Graham. And dare to lay in the sand. Että he laittavat elämänsä Herran eteen. God has answered. Ja Jumala vastaa heille. May God answer us. Saako Jumala vastata meille? For Finland's sake. Ja Suomen tähden. And for Israel's sake. Ja Israelin tähden. So that the cross on your flag. Että se risti, joka teidän lipussanne on. Will come close to the David star. Tulee lähelle Daavidin tähteä.